kivaa! Ja tässä astun apuun minä. Terve ja heipä hei! Mä olen Niksi Ismo. Ja tänään mä näytän teille, kuinka puhjenneesta sisäkumista paikallistetaan reikä. Seppo, kyllä sä oot melkoinen sonni! Mitä ihmettä te tää oikein puhutte? Tää peräkamarin poikien musavideo vai? Älä nyt siinä höpötä, meillä on tässä tärkeät jutut menossa. Mm. Mullekin olisi alkamassa yksi kellari siivoo. Sä sait siitä just vapautuksen. Hei hei, terve. Aivan, että sitten oikein jotain taidetta tässä. Älä nyt lonksuta niitä leukojas vaan häivy. Otetaanko uudestaan? Niksi Ismo. Kaiken näköisiä maahanmuuttajia. Niksi Ismo. Kaiken näköisiä maahanmuuttajia. Tässä astun apuun minä. Terve ja heipä hei! Mä olen Niksi Ismo. Ja tänään mä näytän teille, kuinka puhjenneesta sisäkumista paikallistetaan reikä. Seppo, kyllä sä oot melkoinen sonni! Niksi Ismo. Kaiken näköisiä maahanmuuttajia. Niksi Ismo. Kaiken näköisiä maahanmuuttajia.